Joulu tulee 24. päivä, on jo ihan kohta, ja itse asiassa se on ollut jo 1,5 kuukautta tulossa, ja lahjata ostamatta, ja kinkut ostamatta, ja lahjata käärimättä, ja sukulaisille, serkulle, ja kaimalle, ja näille, ja sitten on vielä joulukortit lähettämättä, ja sauna on pesemättä, ja kaapit on siivoamatta, ja valot on asentamatta, ja apua, minä en tiedä, mitä minä ostan kenellekin. Mitäpä jos vähän hengittäisi? Juteltiin tuossa just aamukahvilla, että onko se oikeasti noin niin kuin tuossa aamulla tai tämän videon alussa siis paasasin, että mietipäs, että onko se oikeasti kiire? Ja mikä se kiire on? Nimittäin itse ainakin viime aikoina tässä paljon lukenut ja keskittynyt siihen, niin kuin mitä korvien välissä ja kuka minä ja mitä minä teen ja mikä se kiire on. Nimittäin helposti se kiire, mietitään nyt vaikka sitä joulukiirettä, niin se kiire on enempikin semmoinen asia, joka on vaan niin kuin ympäristön luomaa asiaa. Joka paikassa sanoo, että pitää siivota sauna ja ne kaapit ja kaikki. Ensinnäkin mä en ole moneen vuoteen siivonut joulusaunaa. Se on ihan siistiä ja ok. Meillä nyt ei siellä käy kuin omaa pelejä. Ei sen kummempi, että miksi tarvii ne kaapit siivota. Ja mulla on joululahjoistakin listaa ja jouluruuista on listaa. Mä tiedän, että mä kerken ihan hyvin ne huomenna käydä niitä joululahjoja ostelemassa. Ja ostellut niitä tässä jo annakkoon. Ja jouluna mun mielestä tärkeintä on kuitenkin vaan se yhdessä oleminen. Ja pikkusen paremmin voi silloin syyä ja kiva, kun voi antaa jollekin kaverille vähän, jonkun, tai siis lapsille ja puolisolle ja ihan läheisille jonkun pienen muistamisen, joitakin pieniä muistamisia. Mutta miten se onkaan se meille se kiire? Tänä päivänä on jotenkin, kun mediaa tuppaa ja meillä on nämä somet ja netit, mitkä on niinku mahtavia asioita ja hienoja asioita, mutta se kiire vähän on semmoinen, että sen, aina kun sä koet, että nyt on kiire, niin silloin mun mielestä kannattaisi herätyskellojen soija ja vähän pysähtyä miettimään, että mikä sen kiireen tunnun siihen oikeasti luo. Miksi mulla on kiire? Miksi mä tunnen kiireyttä? Kun oikeasti asioita, kaikilla on se sama 24 tuntia, asioita pystyy järjestelemään ja se, että mitä nyt niin kuin huomenna tapahtuu, niin huomenna mä menen kauppoihin ja sitten vähän ostellaan joululahjoja ja mulla on se joululahja ruokalista siellä, sen kerkii ihan hyvin silloin paria päivää ennen ostelemaan ja lahjat paketoimaan ja muuta, että mietittäisiin välillä, että mistä se meidän kiire oikeasti syntyy. Välillä on haipakkaa, joo, monta asiaa ja varsinkin jos tulee semmoisia yllättäviä asioita, niin sitten on vähän semmoista niin kuin haipakkaa ja kiirettä siellä arjessa. Mutta kun kaikki puhetta on nyt joulukiire, että meillä oli tuossa just verkostoitumistapahtuma, jossa on yleensä ollut iso määrä porukkaa paikalla yhtäkkiä tänään, ei juurikaan kukaan päässyt, meitä oli sitten 5 vaan. Ja meillä oli hirveän hyvät keskustelut ja puhuttiin tästä, että kun aika moni sitten sanoo kuitenkin, että on kiire, niin mun mielestä aika on vaan semmoinen järjestelykysymys. Se, mikä tuntuu hyvältä, niin sitä pitäisi tehdä enemmän. Ja minusta joskus se semmoinen haipakkakin tuntuu hyvältä, mutta sitten pitää osata myös relaata, niin kuin huilata. Niin miettikääpä sitä kiirettä, sehän on kuitenkin me itsemme luoma käsi, luoma käsitys ja ajatus. Se ei ole jostakin muualta syntynyt, vaan se on syntynyt meidän korvien välistä. Tässäpä sulla ajatusta. Suosittelen lukemaan muuten sen Harin 21 asiaa maailmantilasta ja se Sapiens, niin siinä ajattelemista. No niin.